Morjesta, sehän on suurolutleukakapteeni täällä ja testataan kaljaa. Tää on Ruotsista, Dukkes Asteroid Hazy IPA. Joo, hot chipaa lähdetään maistaa. Tää on Alkosta ostettu Kuusaalta, Kouvolan Kuusankosken kauppakeskus veturin Alkosta ja 8 € tölkki. On se puoli litraa, mutta on se kyllä aika raju hinta, 7,99 € tämmöselle. Se on raju tavaraa varmaan oltava. Jos tää on pahaa, niin ei oo kiva juttu. Tässä on vehnää, ohraa, kauraa ja mitään, että se sitten mainostetakaan. Mitähän humaloitte se on? Äkkiseltä en löytänyt tosiaan, että tässä on mainittu humalista mitään. Kyllähän se varmaan netin kautta löytyisi, mutta tommonen tölkki. Siinä on lähdetty vähän tuollaisen sotkemisteemalle, mutta siitä kyllä näkee, mitä se on. Ja suhautetaan auki ja tuli oluen himo, niin onhan se ehdästä himolasista sit hörsittävä. Ja katsotaan, miten heisi se on, ja onhan se. On myönnettävä, että tämän oluen väri on kertakaikkisen houkutteleva, jopa innostava. Ei ole totta, miten nätti. Se on tällainen kreippinen, samea, raju. Hei, nyt muuten tuoksu tulee täältä jo aivan niin kuin. Nyt on kyllä kovat on odotukset. Kova oli hinta, mutta ainakin tähän mennessä vaikuttaa lupaavalta. Tämä vie taas kerran niihin 2020 kevään muistoihin. Siitä kun totesin, että olut voi olla hyvää, jolloin huomasin, että on todella hyviä oluita. Ja tämä, niin kuin ne mitä tänne silloin tuotiin ja maistatettiin mulla, niin ai ettien että. Ja nyt on sitä samaa tuoksumaailmaa tässä. No onhan se. Tämä on enemmän katkeroa kääntyvä kuin makea, mutta tässä on silti makeutta sopivasti ihan alussa ja sitten jälkimaussa. Mutta se katkero huippu, mikä käy just ennen jälkimaku, on törkeä raju ja hyvä. Tämä on ihan mielettömän hyvä. Tästä tulee sellainen kreippi. Minä sanoin sen ihan väristä sen takia, kun se näyttää vähän semmoiselta kreippiseltä, hedelmäiseltä. Mutta se on maussa rajusti. Siis voisi melkein kuvitella, että seisot jossain viljapellolla, missä on ohraa ja kauraa ja vehnää, ja ne haisee siellä rajusti ja joku alkaa nakkelee sinun kreipeillä päähän siellä. Ai saakeli. Sellainen korkkiruuvikierre tulee suoraan poraa tonne pääkopan sisään kreipeillä. Siis se niinku täyttää sen. Miten voi olla näin rajuhko? Kuuspuolikkaina, niin alkoholi ei välttämättä ole tässä se hallitseva tekijä, mutta se on se selkeä, joka tekee tähän sen selkärangan. Ja se on kova, se on raju ja se toimii. Nyt edelleen on sitä mieltä, että vähän tyyri se oli, mutta sattupa kohdalleen. Siellä olisi voinut olla huonompiakin vaihtoehtoja tuossa hintaluokassa ja varmaan onkin. Oli 8 € pisse jonkun verran. Sen verran täytyy kyllä kehasta veturin alkua, että siellä on nyt aika lailla hyvin näitä paremman luokan tämmöisiä oluita, neipaosastoa, heisiä ja tummaa myöskin aika hyvin. Että pulkkilaakerikärki alkaa tylsymään nähtävästi vähän. Ihan ensin tulee semmoinen viljavainen, tosi paksu tuntuma, sellainen oikein kauran pehmittämä, joka myöskin vähän korventaa. Paksu ja siinä on hyvä makeus, mutta sit rupeaa vääntämään se ruuvi suoraan poraa tonne päähän, kreippejä nakkeleja. Ja siinä on joku toinen maku myöskin. No joo, se on ihan selvästi humalaa kyllä, mutta se on, muistuttaa vähän semmoista. Joku villinä luonnoskasvava yrtti voisi olla. Ehkä mennään vähän koiranputkiosastolle myöskin. Se on vaan ihan häivähdys. Ja se on hyvä, että se kreippi käy tosi rajun katkerona, mutta alkaa makeutua. Ja jälkimaassa on sellainen niin kuin, tosi pullamainen, jopa semmoinen viljaisa, maltainen, makea sekoitus, joka oikeastaan kruunaa tämän kokonaisuuden, koska jos varsinaisessa maussa olisi vähän turhan paljon makeutta, niin toi loppu olisi tällöttävä. Nyt se on täydellinen. Ai ettien että 9,40. Tämähän on niin kuin, tätä voisi toimittaa laatikkotolkulla tänne, niin maistuisi. Onneksi on 0,5 litran tölkki. Jos taisi 3/3, niin kyllä harmittaisi, kun se alkaisi olla lopussa. Kyllä ne ruotsalaiset osaa muutakin valmistaa kuin toisiaan. Joo, hyviä autoja muun muassa ovat ainakin joskus tehneet Elisaabeja. Kiitos kun kattelit tämän otsikkavideon. Jos haluat juoda hyvää neipaa, niin siitä lähtee. Katsellaan ensi videon merkeissä. Moro!